En missään mielessä vihaa kyseistä heppua, mutta se on jo vähän pohjanoteeraus, että kaveri räppää, eikä edes kirjoita omia biisejään. Vanhemmassa haastattelussa kertoi, kuinka kirjoittaa biisit. En jaksa kaivaa. Elämäni tarina, mutta sekoitetaan aina Jontte Valosaareen. En tiedä miksi, mutta Divine Fapper, mä kirjoitan mun omat biisini. Kiva, että et vihaa mua. Minkä takia niitä käsiä pitää vispata ees taas koko ajan? Näyttää vammaiselta. Hymiö. No, se johtuu siitä, että kun Fintelligens teki voittamattoman musavideon ja ne teki näin, niin kaikki räppärit on tehnyt näin sen jälkeen. Tai sit sillä vaan rytmitetään puhetta. Mut, kuka tietää? Aikuiset miehet. Kannattaa pysyä siellä breikkimatolla. Suht gay. Okei. Okay. Pilvenpolttajia, urpoja ja vitun paskaa musiikkia. Yksi kolmesta. Ei helvetti kuinka hinttihomo biisi. Just näin ekaa kertaa videon, kun oli vahingossa pop-hop taustalla ja tajusin, että jätkäthän laulaa selvästi toisellensa. Hyi vittu mitä kuraa ihmiset kuuntelee. Toivottavasti sulla on sitten parempaa musiikkia, mitä kuuntelet. Mä toivon, että sä kuuntelet musaa, mikä ei pahota sun mieltä. Aika jäätävää settiä riimillisesti. Videosta nyt puhumattakaan. Flow ei vaan iske. Sori. Mä oon pahoillani. Miksi räppärit pilaa vanhoja kappaleita? No Kari, se on joko niin, että me haluttais, että uusi sukupolvi löytäisi myös ne vanhat klassikot, tai sitten me halutaan, että uusi sukupolvi nauraa myös niille biiseille. Mut se on ihan up yours.